kertomassa vähän itsestäni. Eli kiitos järjestäjille kutsusta. Tosi hienoa olla täällä teidän kanssa oppimassa avoimesta tiedosta ja tutkimuksesta ja tieteestä. Mun nimi on siis Sanna Marttila ja mun kollega Tarmo Toikkanen oli täällä aikaisemmin teille puhumassa. Ja hän on myös Aalto-yliopistosta, samasta paikasta eli median laitokselta kuin minä. Me ollaan molemmat siellä tutkijoina, vähän eri taustoilta tosin. Ja me ollaan myös Open Knowledge Finlandista. Kertoko Tarmo teille, mikä Open Knowledge Finland on? Ei kertonut. Tiedättekö te, mikä se on? Ei kukaan tiedä. Huhhuh. No nytpä sitten. Yksi tiesi, kaksi, kolme, neljä tietää. Mahtavaa. Viisi. No ei niin toivoton tilanne. Eli siis Open Knowledge Finland on yhdistys, joka Suomessa edistää avointa tietoa ja avointa yhteiskuntaa. Me toimitaan usealla eri sektorilla, esimerkiksi just demokratian ja julkishallinnon datan piirissä, mutta myös kulttuuridatan piirissä. Ja meillä on useita eri työryhmiä ja meillä on myös avoin tiede, Open Science-ryhmä, johon olette kaikki tervetulleita osallistumaan. Ja toimii täysin vapaaehtoistoimin. Meillä on muutama palkattu työntekijä. Ja me ollaan osa tämmöistä laajempaa liikettä Open Knowledge Foundationia, joka on toiminut 10 vuotta. Ja se on voittoa tavoittelematon organisaatio, joka yrittää just tehdä työkaluja ja informaatiota ja koulutusta siitä, mitä avoin yhteiskunta ja avoin osallistuminen voisi olla. Mä myös itse toimin aktiivisesti tämmöisessä Open Glam-verkostossa, joka tulee siis sanoista Galleries, Libraries, Archives ja Museums. Eli sen tavoitteena on auttaa kulttuuri- ja muistiorganisaatioita avaamaan aineistoja, jotka heillä on heidän arkistoissaan ja tietovarannoissaan. Eli mä olen perustamassa tätä suomalaista Avoin Glam-verkostoa ja se on ollut toiminnassa nyt 3 vuotta ja me ollaan järjestetty koulutusta, työpajoja ja erilaisia tapahtumia eri kohderyhmille. Tervetuloa myös siihen toimintaan mukaan. Ja mun oma tutkimus Aalto-yliopistossa keskittyy tämmöisten, miten muotoilun keinoin voidaan edistää näiden avattujen aineistojen uudelleenkäyttöä ja hyödyntämistä yhteiskunnassa. Ja se on aika laaja aihe. Ja mä tuon siihen ehkä tämmöisen niin kuin suunnittelun ja muotoilun näkökulman. Et mulla on tausta siis, itse olen valmistunut taikista ja sitten vielä tämmöinen piilohumanisti, että mulla on myös toinen maisteritutkinto humanismipuolelta, eli mä oon siellä opiskellut suomalaista kirjallisuutta. No niin, no mennään nyt tähän aiheeseen. Eli mulla on 3 asiaa, mistä mä haluaisin teidän kanssa tänään keskustella. Tämä on ehkä tämmöinen alustus ennemminkin kuin sitten luento. Ja toivon, että keskeytätte mut, jos on jotakin, mitä ette ehti hoksaa tai ymmärrä tästä mun selityksestä. Eli mä aluksi haluaisin keskustella teidän kanssa, että mitä on avattu kulttuuriaineisto tai avatut kulttuurisisällöt. Mitä me tarkoitetaan sillä ja mitä tämmöinen avoimen toiminnan edistäminen ja tekeminen tässä yhteiskunnassa on. Sitten mä esitän muutamia esimerkkejä ja keissejä siitä, miten näitä aineistoja on hyödynnetty. Mä oon itse ollut suuressa osassa näistä hankkeista mukana, mitä mä tuun esittelemään. Ja sen takia mä oon vähän jäävi sitten niitä esittelemään. Mutta halusin kuitenkin ottaa ne tähän, koska ne on kuitenkin semmoisia, joita mä tunnen parhaiten. Ja sitten vähän keskusteltaisiin lopuksi siitä, että miksi kannattaa aineistoja avata ja miten se käytännössä tapahtuu. Onko täällä kuinka suuri osa osallistujista sellaisia, jotka suunnittelee aineistojen avaamista? Muutama ainakin, okei. Mennään se kohta sitten sillä lailla joutuisasti. On tärkeää ehkä tässä vaiheessa tuoda esille mun oma kanta siitä, että mitä mä ajattelen avoimuudesta. Eli avoimuus ei pelkästään ole niitä aineistojen ja datan ja sisältöjen avoimuutta ja saatavuutta, mutta mä haluan laajentaa sen avoimuuden myös siihen, että miten pystytään tuomaan erilaisia yleisöjä ja ryhmiä osaksi näitä prosesseja avoimen tutkimuksen tai avoimen
kulttuurin prosesseja ja miten nämä organisaatiot, joissa me toimitaan yliopistoissa tai muisti- ja kulttuuriorganisaatioissa, arkistoissa ja niin edelleen, miten me voimme avata niitä prosesseja, että muutkin voivat ottaa osaa tähän tieteen ja tutkimuksen ja kulttuurin tekemiseen. Tässä oli maininta, Pekka mainitsi tästä joukkoistamishankkeesta ja se on yksi esimerkki siitä, miten voidaan olla mukana. Tietenkin nämä tekijänoikeudet on sellainen asia, josta ei pääse yli eikä ympäri, ja toinen on tietenkin raha, mutta yritetään olla keskittymättä niihin tänään sen enempää. Tämä on tämmöinen pyramidi, jota mä käytän mun presentaatiossa usein siitä, mitä avoimuus on. Että kun mä oon useissa tilaisuuksissa puhunut avoimista aineistoista, ja ajatellaan, että se avoimuus on pelkästään sitä, että on se aineisto avointa. Mutta se on itse asiassa tuo jäävuoren huippu siitä, että mitä ne on. Eli jos katsotaan täältä, niin se on myös sitä infrastruktuurin luomista, mitä tietenkin tämä hankekin, joka tässä oli järjestämässä, avoin tiede ja tutkimus yrittää tehdä Suomessa, että tulisi tätä infrastruktuuria, joka mahdollistaa sen avoimen toiminnan. Mutta jos mennään nopeasti siihen, ehkä te kävitte tämä aikaisemmin läpi, että mitä avoin sisältö on. Eli avoin sisältö on määritelty sellaiseksi sisällöksi, jota ihmiset voivat käyttää, uudelleen käyttää, jakaa maksutta ilman lainsäädännön, teknologian tai erilaisia sosiaalisia rajoituksia. Ja tämä sosiaalinen rajoitus siis tarkoittaa sitä, että sitä ei ole millään tavalla estetty sen käyttöä tietyiltä intressiryhmiltä tai tietyiltä yleisöryhmiltä. Esimerkiksi, että tätä ei olisi, avoimia sisältöjä ei olisi rajattu pois kaupallisesta käytöstä. Ja avointa sisältöä on sellainen sisältö, jota on rajoitettu korkeintaan ehdoilla, jotka vaativat tekijän nimen mainitsemisen. Eli Tarmo varmaan kertoi tästä, eli Creative Commons lisenssissä esimerkiksi, että nimi mainittava. Tai sitten uudelleen julkaisemisen samanlaisin ehdoin, eli sama lisenssi. Eli tämä on yhteisöllisesti tuotettu määritelmä siitä, mitä avoin sisältö on. Ja tämä löytyy englanniksi ja useilla eri kieliversioilla tämmöisestä osoitteessa kuin opendefinition.org, jos olette kiinnostuneita siitä. Eli vielä tässä tiivistettynä, eli se on laillisesti uudelleen käytettävää, eli se on lisensoitu ja sen käyttöä ei ole rajoitettu teknisin keinoin. Eli se on myös niin kuin koneluettavaa. Ja se on avoimessa tiedostoformaatissa. Monet sanoivat, että mä laitan vaikka PDF-dokumentin nettiin ja sieltähän ihmiset voi sitten, tai kuvaa laita nettiin mun tietovarannoista. Mutta se ei ole silloin rakenteisessa muodossa, ei kone luettavissa eikä avoimessa tiedostoformaatissa, niin sen käytettävyys on aika huono. Eli tässä näette tämän liukuman, eli mitä tarkoittaa, kun on täysin suljettuja aineistoja ja mitä sitten, kun on täysin vapaata aineistoa. Et suomalaisessa lainsäädäntökielessä tai laissa ei tunneta tätä käsitettä public domain, mutta se on yleisesti käytössä muualla. Eli se tarkoittaa sitä, että kaikki tekijän oikeudet, moraalisia oikeuksia lukuun ottamatta, on luovutettu tai sitten ne on rauenneet. Eli tekijän oikeudet ei enää päde. Se, mistä usein ei puhuta, on se, että itse asiassa on tällainen liukuma avoimista suljettuihin. Ja ne, jotka avaa niitä aineistoja, voi itse valita, minkälaisia aineistoja, millä ehdoin ne voidaan julkaista. Creative Commons on ollut itse siinä toiminnassa mukana siitä asti, kun se tuli Suomeen, eli yli reilut 10 vuotta. Just vasta tuli uudet tilastot siitä, että kuinka monta teosta maailmassa on julkaistu Creative Commons-lisenssillä. Kuten näette, niin se hyppäys on aika huima. Yli 1 miljardi teosta maailmassa on lisensoitu Creative Commons-lisenssillä. Eli tarkoittaa sitä, että tekijänoikeuden haltijat on antaneet luvan muille jakaa, hyödyntää ja käyttää näitä aineistoja. Tämä oli mulle itse asiassa aika yllätys siinä, että itse asiassa näitä tutkimus- ja tiedeaineistoja on näinkin paljon julkaistu Creative Commons-lisenssillä. Onko kuinka moni teistä julkaissut aineistoja Creative Commons-lisenssillä? 2. Melkein puolet. No niin.
Litään teille tuttu. Ehkä teidän artikkelit nyt on tuolla, noin journal artikkelit on tuossa 1,4 miljoonan joukossa. Ja tämähän on aika laaja skaala näitä aineistoja. Et siellä on ihan näistä kissavideoista sitten näihin tutkimusaineistoihin, mutta se mikä oli yllättävää huomio tänä vuonna oli se, että suuri osa näistä aineistoista oli julkaistu tällaisella vapaan kulttuurin lisenssillä. Eli tarkoittaa sitä, että sitä voi hyödyntää vapaasti myös kaupalliseen käyttöön tai sitten tutkimuksessa niin kuin haluaa. Ja voi esimerkiksi, koska monestihan kysymys on tämmöisessä tutkimuksellisessa käytössä, että esimerkiksi jos julkaistaan jossain journaalissa, joka on maksullinen tai muuta, niin silloinhan se ei ole sitä vapaata käyttöä. Eli näitä avoimuuden tasoja voi siis miettiä, eli kuinka saatavuuden kautta, käytön kautta ja sitten uusien teoksien kautta. Mä oon itse kehittänyt yhdessä mun tutkimusartikkelissa tämmöisen uudelleenkäytön tasot kaavion, jossa mä oon yrittänyt havainnollistaa sitä, että minkälaisilla ehdoilla, kun me avataan näitä meidän aineistoja ja tuotetaan itse uusia teoksia, niin mihin se sitten sijoittuu tässä asteikolla. Eli näette tässä, että mä oon yrittänyt miettiä, että mikä se avoimuuden taso on ja mikä on osallistumisen taso. Eli ei pelkästään miten sitä aineistoa on avattu, mutta myös sitä, että mitkä ne osallistumismahdollisuudet on. Eli ihan tässä akselin kulmassa on siis annettu mahdollisuus vain katsella näitä aineistoja. On ollut mahdollisuus päästä sen digitaalisten aineistojen pariin ja ei oikeastaan muuta. Seuraavana sitten on annettu mahdollisuutta lisätä tietoa näihin suositeltuihin aineistoihin esimerkiksi jakamalla tai suosittelemalla niitä. Sitten myös annetaan mahdollisuus esimerkiksi joukkoistamalla rikastaa näitä aineistoja. Ja sitten jos mennään tänne uuden luomisen puolelle, niin sitten on mahdollista just tehdä uusia tulkintoja ja aineistoja, tehdä erilaisia uusia sovelluksia näistä aineistoista. Oliko teillä tästä jotakin kysyttävää tai ennen kuin mennään esimerkkeihin? No, mennään esimerkkeihin. Ehkä nämä havainnollistaa enemmän. Mä puhuin siitä aineistojen rikastamisesta ja metadatan lisäämisestä, niin mä oon kerran mun yhdessä tapahtumassa oli puhumassa tämmöinen Teemo Tepest, hän on datajournalisti Ylellä. Ja hän kertoi, että 80% hänen työajastaan menee siihen, kun hän siivoaa sitä metadataa. Eli hän käyttää näitä tietovarantoja omassa työssään luodakseen uutta tietoa. Ja sitten kuitenkin tästä metatiedossahan on aika paljon virhettä. Sehän on usein meidän ihmisten tekemää tietoa, joten sinne inhimillisiä virheitä tapahtuu, kirjoitusvirheitä ja niin edelleen. Ja hän kertoi sitä, että itse asiassa olisi hyvä, että jos hän sitten pystyisi enemmän sitä siivottua dataa myös sitten lataamaan takaisin niille palvelimille, mistä hän on ne ottanut. Yksi esimerkki tämmöisestä aineistojen rikastamisesta ja joukkoistamisesta kulttuurikontekstista. Kaikki nämä mun esimerkit on kulttuuri- ja taidekontekstista sen takia, koska mä oon itse sillä alalla tutkijana ja tiedän, että teillä on ollut muualta puhumassa esimerkiksi tutkijan näkökulmasta ja niin edelleen. Eli tämä on ollut HistoryPin on alusta, joka mahdollistaa ihmisten omien kuvien jakamisen ja liittämisen ne kartalle. Tämä HistoryPin on tehnyt useita eri projekteja, jotka on lisännyt meidän ymmärrystä esimerkiksi historiallisista tapahtumista, kuten ensimmäisestä maailmansodasta, tai sitten Berliinin muurin murtumisesta. He on pyytäneet ihmisiä, joilla on näitä aineistoja, tuomaan niitä aineistoja näihin tapahtumiin tai lähettämään ja sitten kontekstualisoimaan niitä ja lisäämään ymmärrystä erilaisten tutkijoiden ja muiden kanssa. Ja tämä aineisto on rikastunut, vaikkakin voisi kuvitella, että ensimmäisestä maailmansodasta olisi ollut jo riittävästi tietoa. Tässä nyt on esimerkki, mitä mä löysin Helsingistä, minkälaisia karttoja. Toinen on sitten hyvä esimerkki siitä, miten kuka tahansa voi osallistua esimerkiksi metatietojen tuottamiseen. Tässä on Your Paintings Tagger niminen Isosta Britanniasta oleva palvelu, eli on tarjottu alusta, missä kuka tahansa voi
asia sanoittaa ja tuottaa metatietoja näistä tauluista pelkästään sillä, että kirjoittaa mitä näet kuvasta. Ja miksi tämä voisi olla tutkijoille mielenkiintoista, tai varsinkin se data, mitä tästä tuotetaan, on esimerkiksi se, että asiantuntijoille voidaan antaa enemmän niin kuin vaikeampia teoksia tulkittavaksi. Ja on mielenkiintoista sitten, että miten ihmiset on ymmärtäneet taidetta eri aikoina ja minkälaisia, mitä he siitä näkevät. No, kulttuuriaineistojen käyttö osana opetusta on varmasti teille jo tuttua. Tämä on yksi esimerkki siitä. Historiana.eu, se on portaali ja alusta, joka toimii yhdessä historianopettajien kanssa Euroopassa. Ja tältä alustalta pystytään tekemään erilaisia oppimismateriaaleja tai löytämään tietoa ja myös sitten käyttämään näitä vapaita aineistoja, jotka on julkaistu Europeanassa. Mä olen itse ollut tekemässä kansalliskirjaston kanssa tämmöistä hanketta Eurooppalainen kertomus, jossa käytettiin eurooppalaisia kulttuuriperintöaineistoja osana historian opetusta. Eli annettiin opiskelijoille mahdollisuus itse tuottaa kollaaseja tietystä teemasta, joka lisäsi heidän ymmärrystä, koska he itse pystyivät tekemään sen valinnan. Siinä on ollut kysymys pelkästään siitä, että mikä on tietty totuus jostakin historiallisesta asiasta, mutta kun opiskelijat sitten itse pystyivät tekemään sen valinnan ja kuratoin, niin he myös sitten ymmärsi sen, että itse asiassa kaikki nämä kertomukset, mitä me tuotetaan, on valintoja. Että nämä kaikki aineistot löytyy verkosta, jos teitä kiinnostaa. Sitten myös on hauskoja tapoja esimerkiksi ymmärtää taidetta, kontekstualisoida ja ymmärtää, mitä siinä tapahtuu. Tämä on yksi mun ehdottomasti suosikkiesimerkkeistä. Tämä on tämmöinen Van Gogh Yourself. Eli aina ei tarvitse olla sitä avointa metadataa esimerkiksi tai esimerkiksi avoimia kuvia, joita voisi yhdistellä johonkin toisiin. Tässä on tehty palvelu, jossa ajatuksena on, että tehdään toisinto, näytellään toisinto jostakin teoksesta. Ja tämä on ollut hirveän suosittu esimerkiksi opiskelijoiden kanssa. Eli opiskelijat on mennyt museoon ja sitten näytelleet jotakin teoksia. Ja näitä on siis useita ja useita ihmiset. Tästä on tullut ihan meemi, että ihmiset siellä kotonaan tekee erilaisia tulkintoja. Ja tässä on vielä tämä urli, jos kiinnostaa. Ja kuka tahansa teistäkin voi nyt tehdä tämmöisen tulkinnan vaikka tämän iltapäivän jälkeen. Ja sitten uusissa taideteoksissa, siis mä en ollut itse tekemässä tänä vuonna tämmöistä Mix It Up-taidenäyttelyä tuolla Tanskan kansallisgalleriassa. Me kutsuttiin 13 taiteilijaa miettimään, miten näitä avoimia kulttuuriaineistoja voi käyttää. Et yleensähän ne on, niin kuin on totuttu, että taiteilijat pystyy käyttämään sitä inspiraationa ja aina jatkamaan sitä traditiota ja niin kuin jollakin tavalla olemaan osa sitä sukupolvien sarjaa, mutta sitten tässä oli hyviä esimerkkejä siitä, minkälaisia uusia tulkintoja kaksi suomalaista taiteilijaa on tehnyt esimerkiksi tämmöisen pienen moottoroidun teoksen vanhasta Hammershöysin teoksesta ja sitten toinen Hanna teoksesta. Tämä on varmasti aina pakko mainita, kun kulttuuriaineistosta puhutaan, että Rijksmuseum Hollannista on pioneeri näissä avatuissa aineistoissa, että he on avannut yli 200 000 kuvaa ja siihen liittyvää metadata-objektia täysin avoimena aineistona, eli ihan public domain-aineistona. Kuriositeettina voin kertoa, että silloin kun hekin avasi näitä aikoinaan, niin se oli nimi mainittava aineistolla, mutta sitten tietenkin, koska jos on tekijänoikeudet rauenneet, niin eihän siihen voi lisäoikeuksia lisätä. Eli jos on tekijänoikeus rauennut, niin kyllä sen pitäisi pysyä siellä vapaan aineiston piirissä. Minun piti näyttää tässä kohtaa teille video, mutta jos meillä on aikaa, niin mä näytän sen sitten lopuksi. Eli heillä on verkossa hyvä video siitä, minkälaisia erilaisia mielettömän kauniita asioita on tehty näiden heidän teoksistaan. Digitaaliset työkalut on sitten sellainen, joka on tutkijoille ja meille muotoilijoille ja hyvinkin tärkeää, että miten näitä aineistoja löytää. Varsinkin siis metatietojen kohdallahan se on
ehkä vähän helpompaa, mutta miten sitten löydetään kuvista esimerkiksi jotakin tiettyä esinettä tai miten löydetään jotakin tiettyä väriä. Jos mä olisin esimerkiksi kiinnostunut tutkijana tietämään, että miten vaikka kasvojen maalaustaide on kehittynyt 1600-luvulta tänne 2000-luvulle, tai mä olisin kiinnostunut tietämään värien käytöstä, että kuinka paljon punaista väriä käytetään tai niin edelleen. Aika mahdotonta olisi lähteä sitä haarukoimaan, koska sinne metatiedoissa ei ole merkitty niitä värejä, millä väreillä se on maalattu, eikä ole myöskään laitettu niitä kasvojen mittasuhteita tai niin edelleen. Mä olen ollut mukana kehittämässä European Creative Projectissa tällaista Culture Cam-nimistä sovellusta. Ja tämä on nyt tämmöisellä beta-vaiheessa. Eli tämän avulla pystyy hakemaan avoimia kulttuuriperintöaineistoja, eurooppalaisia kulttuuriperintöaineistoja, yksinkertaisesti hakemalla kuvan avulla. Eli tämän sun oman webbikameran tai kännykkäkameran eteen laitat kuvan mistä tahansa objektista, tai voit ottaa vaikka itsestäsi kuvan, ja tämä sovellus sitten tarjoaa sinulle erilaisia niin kuin vastaavuuksia sen kuvan pohjalta. Eli se hakee siis muodon ja värin ja sitten myös tämän kuvion perusteella näitä vastaavuuksia. Ja sen lisäksi, että näkee gallerian näitä kuvia, niin voi valita minkä tahansa näistä kuvista ja saada lisätietoa. Eli tämä on tehty mahdollisimman intuitiiviseksi tämä käyttöliittymä niin, että näytetään tämä ensimmäinen näkymä, mutta sitten pystyy saamaan painamalla i:tä, niin saa tietoon sen, että lisenssitiedot ja mistä tämä aineisto on peräisin. Ja sen lisäksi, jos haluaa vielä syvempää tietoa, niin pääsee kokonaan sen metadatatietueeseen ja siihen alkuperäiseen lähteeseen, mistä nämä aineistot on. Ja voi vielä valita minkä tahansa uuden kuvan niin kuvaksi, jonka kautta etsii. Näitä omia kuvia voi tietenkin jakaa sitten sosiaalisessa mediassa, mutta lähinnä kai tämä on tarkoitus se, että pystyy myös säilyttämään näitä omia hakuja. Ja tämä tosiaan toimii siis myös monissa käyttöjärjestelmissä kännykällä. Ja se, miksi mä otan tämän kuvan tähän esille, on se, että meillä oli tärkeää kehittää tämä yhteistyössä eri muotoilijoiden ja suunnittelijoiden kanssa. Ja he käytti tätä ja yritti ottaa osaksi tämän työkalun heidän omia prosessejaan. Ja silloin se on tärkeää, että silloin he ei pelkästään löydä uusia kuvia, mutta he pystyvät sijoittamaan sen oman tekemisensä siihen kontekstiin ja traditioon, mikä on ollut aikaisemmin. Ja sitten hekin, ainakin nämä henkilöt, joiden kanssa me tehtiin yhteistyötä, niin sitten kertoo, että hän ei tiennytkään, että 20-luvulla oli tehty tämmöisiä samanlaisia. Ja se avaa sitten sitä omaa prosessia myös. No, tässä nyt, mulla on vielä 5 minuuttia aikaa, niin mulla on aikaa tehdä kutsu teille, että jos te olette kiinnostuneita tekemään yhdessä avointa tiedettä ja kulttuuria, on se, että tänä vuonna me aloitettiin Suomessa tämmöinen Hack Your Heritage Hackathon, joka järjestettiin helmikuussa ensimmäistä kertaa. Se on muissa Pohjoismaissa, esimerkiksi Tanskassa ja Norjassa, tehty jo aikaisemmin. Ja me kokoonnuttiin siellä ja yli 20 eri projektia siitä syntyi. Esimerkiksi tämä oli yksi niistä voittajista, Kertus Journey, joka käytti Merimuseon aineistoja siitä, että he teki tämmöisen mobiilisovelluksen, että minkälaista siellä entisaikaan on ollut hytissä ja erilaisia muita aineistoja siihen sitten lisäsi. Sitten myös tehtiin, yksi ryhmä teki ruunepelin, eli monia erilaisia, miten Runeberg oli sitten seikkaillut heidän mielestään Helsingissä. Ja he käytti tähän siis ihan kirjallisia aineistoja, sitten kuva-aineistoja. He luki paljon Runebergistä kertovia tekstejä ja sitä kautta teki tämän prosessin. Valitettavasti mulla ei ole aikaa nyt näyttää tämän, mutta kun te saatte nämä presentaatiot, niin käykää katsomassa nämä videot. Että nämä on aika hauskoja esimerkkejä siitä, että miten niin kuin kirjallisia aineistoja ja tekstiaineistoja voi käyttää. Sitten on myös tämmöinen joukkoistamispalvelu, jossa vanhoja kuvia pystyy
asia sanottamaan yhdessä. No, me järjestetään siis tämä uudestaan nyt helmikuussa, ja meillä on useita erilaisia trackkejä. On digitaaliset ihmistieteet, sitten meillä on taide ja taidetrakki, sitten meillä on myös niinku, digital fabrication, eli mitähän se olisi suomeksi. No, tehdään kuitenkin avoimien kulttuuriaineistojen pohjalta uusia konkreettisia esineitä, esimerkiksi käyttämällä 3D-printeriä ja niin edelleen. Mulla oli vielä valmistettu tähän loppuun tämmöinen, että miten ja miksi avata aineistoja, mutta kun mä oon puhunut näin paljon, että mä ehkä vaan hyppään muutoin yle näytän lopuksi. Anteeksi, tää on kyllä aika tylsää. Mutta siis me järjestettiin tämmöinen avoin kulttuuridatan mestarikurssi viime vuonna. Ja sen pohjalta me siihen osallistui 22 organisaatiota, jotka avasivat sitten omia aineistoja. Sen pohjalta me ollaan tehty tämmöinen opas kohti avointa kulttuuria, joka kertoo siitä, miten tämmöinen avausprosessi ehkä mahdollisesti kannattaisi tehdä. Ja me ollaan tehty tämä useiden eri keissien pohjalta Suomessa. Ja siinä ei pelkästään ole sitten kerrottuna näistä lisensseistä, mistä Tarmokin teille kertoi, tai sitten, että mitä tulisi ehkä ottaa huomioon, mutta siinä on myös tämmöisiä ihan konkreettisia työkaluja, esimerkiksi avaajan muistilista, eli voitte printata tämän siitä mukaan ja miettiä, että miten niitä avataan, mutta myös sitten miettiä teidän omaa organisaatiota, että kuinka avointa teidän oma organisaatio on. Koska datan avaaminen ei ole pelkästään datan avaamista, se on alku vuoropuhelulle ja yhteistyölle muiden yleisöjen kanssa. Ja se tulee vaatimaan teidän organisaatiosta resursseja, joita ehkä ei ole vielä ajateltu. Koska se on muutos niin avaajien omassa työroolissa ja myös siinä työyhteisössä. Niin näitä työkaluja tarvitaan. Jos te olette oikein innostuneita, voitte mennä meidän tekemälle tämmöiselle kurssille, joka on avoin kurssi kulttuuridatan avaajille. Ja sieltä voitte saada sitten semmoisen hienon badgin itsellenne. Ja lisää tietoja ja linkkejä. Kiitos. Minun on pakko sanoa tähän loppuun, koska siis mähän olin aivan totaalisesti unohtunut, että mähän olen itse myös tehnyt avointa tiedettä ja tutkimusta. Kysyin Pekalta siitä aineistosta. Eli me ollaan tehty tämmöinen Open Glam Benchmark Study, eli tämmöinen kysely useassa eri maassa, jonka kaikki aineisto on avoimesti saatavilla. Ja niiltä löytyy oma wiki-sivu, ja kuka tahansa voi käyttää sitä aineistoa. Ja Suomessa tätä aineiston keruuta johti mun kollega Laura Sillanpää, ja kävi itse asiassa niin hassusti, että ennen kuin meidän työryhmä oli saanut meidän Suomen raporttinsa valmiiksi, niin yksi opiskelija teki siitä jo oman gradunsa. Eli gradu tuli aikaisemmin kuin meidän raportti, ja se on nyt saatavilla, löytyy netistä, jos on kiinnostunut, että näin voi myös käydä avoimen tieteen kanssa. Eli silloin, kun aineisto on avoimesti saatavilla, niin kuka tahansa voi sitä hyödyntää ja tehdä oman näkökulmansa siihen. Ja tämä oli mun mielestä hyvä esimerkki siitä. Mutta oliko kellään kysymyksiä? Täytyy nyt olla jollakin, että muuten ette pääse kahville. Juha Henriksson, Musiikkiarkisto Japasta, kiitos mielenkiintoisesta esityksestä. Mulla tuli ihan, se ei liity varsinaisesti tähän, se liittyy oikeastaan kaikkeen tähän, mistä puhutaan. Et me käytetään hirveästi nykyisiä englanninkielisiä termejä. Et ihan tämä kielenkäyttö, että miten se liittyy avoimuuteen. Toisaalta se tuo kansainvälistä avoimuutta, mutta rajaako se Suomessa tietyt ihmiset tämän avoimuuden ulkopuolella, jos meillä on paljon termejä, joita kaikki eivät sitten kuitenkaan ehkä ymmärrä ja sitä kautta niin kuin eivät sitten me edes katsoa, että mitä siellä on. Tämmöinen ihan yleinen kommentti liittyen ylipäätänsä tähän avoimuuteen. Paljon käytetään nykyisin, ei koske vaan tätä, että me käytetään suoraan niitä englantilaisia termejä. Se tuo meille kansainvälisen aspektin, mutta rajaako se jotain pois sitten? Todella tärkeä huomio, ja mä oon itse miettinyt sitä samaa, ja silloin kun tätä
avoin GLAM-verkostoa perustettiin, niin mun yksi kriteeri, miksi mä halusin tämmöisen paikallisen verkoston, oli se, että oli olemassa tämmöinen Open GLAM-verkosto, joka oli toiminut puoli vuotta sitä ennen, mutta kaikki materiaalia oli englanniksi. Ja silloin, kun me aloitettiin Suomessa näitä työpajoja, ja me huomattiin, että on tarvetta käydä suomeksi ja tietenkin ruotsiksikin näitä samoja näitä keskusteluja, jotta sitten ne saadaan jalkautettua niihin organisaatioihin, jotta ei tule semmoista kuilua. Mutta mä huomaan ainakin itse, koska mä kirjoitan mun omat tutkimusartikkelini englanniksi, niin sitten mä joskus vaan en pysty lennosta niitä kääntämään, mutta se on tosi tärkeää. Ja myös siis se, että ihan vaan sen avoimuuden ja avoimen osallistumisen kannalta, että ei käytetä ulkomaalaisia termejä tai ei käytetä semmoista terminologiaa, jota ihmiset ei ymmärrä. Ja meitä Open, avoimen datan ja avoimen tiedon näitä aktivisteja on usein siitä kritisoitu, että me ollaan tämmöisessä omassa jossain kuplassa höpistää ihmetermeillä. Mutta kysykää vaan, jos joku termi jäi ihmetyttään tai mietityttään. Mun mielestä tässä tulee myös semmoinen niin kuin datan, oikeastaan kaikissa esityksissä tänään, niin vähän niin kuin datan säilytykseen kanssa niin kuin mennään, että kun monestihan se tiedon tuottaja, niin se on kiinnostunut siitä tiedosta vaan tietyn aikaa, ja sitten siitä tulee, sillä ei ole enää intressejä säilyttää sitä enää. Että just tämä avaaminen, että sillä saadaan kiinnostumaan sit muut siitä aineistosta niin, että se saadaan talteen se mahdollisimman paljon siitä informaatiosta sitten myöhemminkin. Että just niin kuin esimerkiksi ne historipin kuvat sieltä, että nehän ei, ja sitten se yhdisteltävyys vielä, että ne kuvathan ei yksistään, ne saattaa olla tämmöisiä lomakuvia, niille ei ole henkilökohtaista arvoa, mutta sitten kun ne saadaan siihen tietokantaan dataksi, niin, ja vielä yhdistettyä toiseen dataan, eli siihen paikkaan, niin sille tulee jo paljon lisäarvoa. Ja silloin siitä voi kiinnostua joku muukin säilyttää sitä dataa niin kuin pidemmäksi aikaa, jotta se on sitten muidenkin käytettävissä. Niin ja kyllä, ja sitten se mielenkiintoista tulee just siitä, että se on dynaaminen, koska se on linkitetty näihin tietovarantoihin, joita sitten päivitetään koko ajan. Eli se, mikä Suomessa nyt on iso haaste, on, että meillä ei ole keskitettyä paikkaa avoimille kulttuuriaineistoille, esimerkiksi kuville, äänitteille. Että ei ole olemassa mitään valtakunnallista tai kunnallista tahoa, joka olisi ottanut tämän tehtäväkseen. On ollut toivetta, että se voisi olla kansalliskirjasto ja Finna, mutta se valitettavasti ei ainakaan nyt heidän uudessa strategiassaan ole esillä, että koska heidän siihen järjestelmään pystyy vain laittamaan aineistoja niiltä organisaatioilta, joilla on yhteensopivat järjestelmät. Eli tämäkin on yksi haaste sitten, että kun on nämä järjestelmän yhteensopivuudet ja sitten tietenkin, että mitkä nämä erilaiset formaatit on. Ja meidän avoimuuden infrastruktuurissa on aika paljon vielä tehtävää, että saataisiin tämmöiset oikeasti avoimet aineistot, jotka olisi samassa paikassa ja yhdisteltävissä, niin on siinä vielä tehtävää. Mutta ollaan otettu hyviä askeleita. En halua näin joulukuussa olla pessimisti. Hyvä, kiitos. Kiitos. Nyt.